Moro! Mitä äijä? Ei tässä. Pitäisikö lähteä filmailemaan? Niin me vähän aateltiin. Joo, mä hyppään kyytiin. Okei. Todellakin. Bluebird. Tuolla on Ei, viivat. Okei. No, viivat. Otatko? Todellakin. Siis kuuluukin tää niinku sun rutiini tää viivojen ottaminen? Kato, se on valmiina. Käytä kierroksia vituusti. En viiti huulettaa vittu, kun toi on valmiina. Kato. No nyt kuvasta. Vittu mikä rakki kattoo. Ollut tyylää pari vuotta tää pelipalosta, niin Kuopiolta meni just tämmönen. Se oli monen miljoonan. Onko tää kuva? Noniin, nyt. Ei! Vittu, aja ohi! Aja vittu! Yes! Vittu, mikä jos selittäisit niinku yleensä päivän, kun sä lähet spoteille, miten se menee? No, me herätään aamulla. Juoda aamutasottelua tai jotain. Tätä elämä on mennyt siihen. Entäs, miltä tuntuu olla vitun hyvän näköinen äijä? No hyvältä. Mitä sitten kun mä en vastaa? No mitäs sitten? Niin. Kun vittu tältä kaistalta ei pääse saaresta kaupunkiin perkele. Meikä on laittanut kaikki valmiiksi, että jätkä vastaa vihdoin. Mä sanoin, että mitä vittu me ollaan täällä, missä eilen sovittiin. Meikä on laittanut kaikki valmiiksi, on vetänyt varmopit kameraan päällä, vittu säädetty kaikki asetukset, jätkä ei missään. Sitten sä soitat, että mennään jonnekin muualle, vittu etitään 5 tuntia taas jotain vittu spottia. Niin, että mitä vittu, mitä järkeä koko hommassa. Sitten kun mentiin sinne S-Markettiinkin, niin vittu jätkä ei olisi näkynyt siellä, vittu piti lähteä, että joo mennään kattoo leffa-iltaa ja kaikkea kivaa vittu, ei vittu saa. Voi vittu, ja jätkä piti sitä paitsi tänne käydä parturissa. Niin piti vittu. Miten vitussa, mistä sä löysit se yöparturi? Jos niin vitun kiire on. Tuleeko sulla joskus ihan hiki siinä, kun sulla on niin kiire? Joo, nytkin on. Oikeesti? Nyt vitun kiire. Jees, spotil. Skundit raksaa, mutta... Herra Kiisi. Mitäs äijä teki? Mitä? Mitä äijä tekee tässä? Mitä vittu valmistanut spottia? Miksi ei jätkä raksaa? Mitä vittu? Miksi mä oon raksain? Eikö sun raksat sä ikinä spoteilla? Vittu koska. Yleensä menen semmoisesta, jotka on valmiina. Ai niinku valkeisella men droppireilla. Jees. Onko se siksi sun lempispotti, että siellä ei oo aina valmiina lippu? Anna! Tekis minäkin vittu joskus jotakin saata. Niin. Vittu kun tuo Kiiska ja Anttoni, kun se on näillä spoteilla, niin haluatteko te nähdä oikeesti miten se raksaa? Täällä kun lumet pitäis tulla tähän näin, niin aina on kun on sellainen pahan sulla henkilö täältä. Mitä vittu jengi selittää? Anna! Vittu kivaa taas vittu kun on koveri. Vittu, älä koko ajan kuvaa. No, mikä meininki? Kello on 17.57. Moneltakaan oltiin reilillä. Tässä puhuu. Yeah, Anna day in the motherfucking life. No, mitä vittua, sessorit alla, mikä meininki? Ihan hyvä. Jees, tässä on... Vittu kun... Vittu hommissa. Vituuttako? Rajalla on vittu muovilla siellä vittu sinne. Jep. Hei, muistatko eilen se vittu kilpikonnan, kun oltiin sinne triplasin? Ai minkä? Joku kilpikonnan! Se oli vittu random, kun se kävelee. Vittu jätkä tullut siihen vittu kiinni.
Ja sitten selitti sitten pesäpallomatsi. Mitä? Niin, oliko ne Oilersit voittanut? Oli. Et se oli Gamblännyt. Voittanut joku 2,5 kerran. Miten ne? Vähän yskittänyt. Ota uusi. Onko kyrpä? Mitä? Mitä tuon perseestä? Ai kun